Eikö se ollut sinulle henkilökohtaisesti aika iso muutos tulla Suomen neidoksi ja tulla julkisuuteen silloin aikoinaan? Se oli aivan täydellinen muutos. Ja se tapahtui erään tädin takia. Hän sanoi, että olet kärsinyt niin paljon, Sirkku, että nyt elämäsi muuttuu, jos voitat sen kilpailun. Ja hän työnsi minua sinne ja olin hermoromahduksen partaalla 3 päivää. Itki niin, että silmäni oli aivan turvoksissa vielä silloinkin aikana. Mutta se muutti aivan kokonaan elämäni. Pääsin kliiniksi ja valokuvamalliksi. Kun olin lapsi, havittelin psykiatrin ammatista. Mutta näin kääntyi tie. Sä olet aika pitkään asunut Pariisissa. Onko tämä Pariisi unelmien kaupunki? Onko tämä sulle? Ei. Mutta tällähän mä nyt on ja sitten tietysti ystäväpiiri niin merkitsee, missä mä käyn, jos mä joskus käyn teatterissa tai näissä piireissä, missä mä käyn, niin se sitten niin määrää sen, että on kiva olla siitä huolimatta, mutta ei musta Pariisi ole mikään ihane. Se on turistille, mutta ei asuja. Sä oot täyttänyt hiljattain 50 vuotta parhaimmat onnitteluni. Parhaimmat onnitteluni. Ei, kun 35. Sulla on aika vaikea ammatti tavallaan olla, kun sun ammattina on ollut kauneus. Onko se hankala ammatti? Mä olen aina luullut olevani kamalan ruma. Paitsi tietysti sitten kun mä rupesin juomaan, niin kun mä olin oikein juovuksissa, niin sitten mä olin mielestäni hirveän kaunis. Mulla on ollut aina lihavuuskompleksi, mulla on iso vatta ja liian isot tissit ja silmät, jotka pyörii ja nämä hampaat, jotka meni katki silloin luistiradalla. Ja mä oon ollut aina hyvin kompleksinen, että en mä ole koskaan niin pitänyt itseäni kauniina. Nyt kun mä katselen näin iäkkäänä, niin mä ajattelin, no en mä hullumana kuin ollutkaan. Mitä on jäljellä siitä tytöstä, joka silloin valittiin Suomen neidoksi? Minä? Tästä minä olen. Kun sinun ammatiksesi tavallaan muodostui kauneus, jos näin voi sanoa, sinun työsi oli olla koko päivä toimisesti hyvän näköinen. Tuntuuko se joskus turhauttavalta? Minä ajattelen aina, että kaikki make-up on turhaa. Se oli työväline. Joo, se oli työväline. Silloin aikana, kun sinä tulit Ranskaan, niin oliko sinulle itsestään selvää heti, että tänne sinä haluat jäädä? Kyllä. Tapahtuuko tämä rakastumisen kautta vai ihan työtilaisuuksien vuoksi? Ei, vaan jollain tavalla tuntui, että oli niin kuin toinen kotimaa minulle. Mikä se tärkein vaikutin oli silloin aikoinaan? Pyydettiinkö sinua tänne vai tulitko itse kokeilemaan omien siipiesi kantavuutta? Minua pyydettiin. Suomessa kävi eräs henkilö Miss Eurooppa-kilpailuissa ja hän sanoi, että jonain päivänä, jos haluatte, niin tarjoan teille sopimuksen Pariisissa. Ja näin se alkoi. Vasta silloin, kun näin, että Suomessa ei ollut minulle työtä. Ja ajattelin, että samalla se on mahdollisuus päästä pois maasta, josta pidän paljon, mutta jossa olin niin onneton lapsena. Ja ehkä halusin unohtaa lapsuuteni. Miten katkerana asiana, vai onko se katkera asia, kun ajattelet vanhenemista, Suomen neito on täytynyt 50 vuotta? 51 vuotta ja täyttää pian 52. Onko se katkera asia sinulle? Ei ole, päinvastoin. En olisi koskaan osannut kuvitella, että vanheneminen on tällaista minun kohdallani. Sillä minusta tuntuu, että joka päivä olen vähän onnellisen. Että putoavat, hampaat kuluvat. Niistä on suurin osa, ei ole enää minun hampaitani. Ja kaikki se, että piti pysyä hoikkana, niin se vei kalkkia ja muuta ruumista, kehosta. Ja ihon kimmoisuus putoaa, rypyt tulevat, niitä on vaikka kuinka paljon, mutta sielu nousee. Nousee nousemistaan. Mikä sun julkisuudessa on ollut kaikkein
parasta silloin aikoinaan, kun julkisuus oli kovinta? Olit kohukaunotar, niin kuin sanotaan. Joo. Mikä se oli parasta? No ehkä parasta oli julkisuudessa, mä nyt en osaa sanoa, tietysti on se turhamainen puoli, että mä ajattelin, että mä joku oon ja ihmiset sanoo, oi siellä on Liana Kaarina. Totta kai sekin miellyttää, ihan sitä puolta, se on ihmisen luonnollinen puoli, että tykkää olla ihailtu, mutta sitten on myöskin se, että mä sain semmoista sanottua, että lehdistö kuunteli ja painoi. Yleensä lehti-ihmiset oli kamalan kivoja mun kanssa. Mulla oli yleensä poikkeuksia lukuun ottamatta hyvät suhteet lehdistöön. Muun muassa Anna-Maija Kataja kirjoitti aikoinaan mun alkoholismistani oikein hyvän jutun Apulehteen, jossa mä puhuin avoimesti. Ja kun mä matkustin paljon, mä olin laulukeikoilla silloin, vaikka mä laulaa osaan, mutta lauloin kuitenkin, niin usein tulivat krapulaiset, onnettomat ihmiset, puliukot, taikka rikkaat humalaiset kysymään multa neuvoa, että voi Liana, kun on niin kauhea olo, että mitä tehdä, mistä saa apua. Ja silloin mä sain sanottua tämän nimettömän ryhmän osoitteet ja mistä tämän saa, minkä avulla minä pääsin irti viinasta aina päiväksi kerrallaan. Tuliko se viina jotenkin julkisuuden myötä? Se olisi voinut tulla muutenkin, mutta se oli ehkä niin helpompi, koska aina esitysten jälkeen mentiin myöhään syömään ja koska pääsi enää vain ravintoloihin ja ravintoloissa sai sitten sitä viiniäkin, niin sitä rupesi ottamaan. Ja Paukun tarjoajia oli aina. No, voi, ei ollut aina, kun me mentiin jurkkalaisten kanssakin, niin me lainattiin toinen toisiltamme. Mäkin olin aina lainotuskuurilla, kun mulla oli iso maa, niin mä en syö ollenkaan, mä juon punaviiniä. Sitten tuli kauhean nälkä, mä saatoin tilata 3 ateriaa ja sitten alettiin vodkaa. Ja sitten se liukui siitä niin, että mä join itteni penkin alle ja päädyin siihen, että mä yritin saada apua lääkkeillä tähän viinaongelmaan, joka tietysti oli niin kuin täysin hullua ja väärin, koska ei alkoholisti luonne pysty semmoiseen, jolloin mä käytin molempia ja menin sekaisin ja pääsin niin kuin juoppohulluuskohtauksiin saakka ja kävin tämän helvetin läpi, jota en toivo kenellekään. Ja apu löytyy niin helposti, koska Suomessa on paljon näitä ryhmiä. Eli sä olet tehnyt ehdottoman päätöksen. Niin mä en voi ottaa viinaa näissä, jos mä nyt aloitan, niin eihän tämän korttelin viinat mulle riitäkään. Ehkä ei heti, ehkä mä voin juoda muutaman kuukauden pikkutipoittain, mutta mä tiedän, että mun luonteeni on se, että se on kuolema hulluusta. Siis, mä oon nyt tänään raittiina, että niin kuin, vielä tämän päivän. Niin kuin nämä puhuu, nämä vanhat ryhmäläiset, että oli yksi, joka puhuu Karjalan muurat, että sillä oli vissiin 20 vai 25 vuotta raettu, mutta sanoi, että mie en tänään viittiin juua, että huomenna mie pääni niin täyteen, kun mie tänään viitti alkaa, minulla ei ole aikaa. Mikä tuossa julkisuudessa on toiselta puolelta ollut kaikkein kipeintä? Mikä sua on sattunut sinun eniten? Se on hyvin vaikea kysymys. Oli monta asiaa, jotka satutti. Ensinnäkin se, että kun joutuu näyttelemään semmoisissa filmeissä, jossa niin kun minäkin siihen aikaan se oli alastonta, että oli yläosa paljaana ja sitten mun piti jossain kohtauksessa niin alasti juosta uimaankin ja mä olin kauhean ujo ja Särkkä juotti mulle pullon konjakkia, mä en ollut silloin vielä juoppo ja sitten mä hoipertelin sinne mereen, ei sitä paljon mitään näkynyt. Siis elokuvassa Kuon vaaralla? Joo, tässä justiin. Niin ennen kaikkea miesten suhtautuminen, että kun mä myöhemminkin kävin laulukeikoilla, niin koputeltiin hotellin ovelle ja tarjottiin rahaa. Ja se oli musta jotain niin kamalaa, kun mä en ole koskaan voinut ajatella, että ihminen voisi rahasta mennä sänkyyn. Tietysti mä ymmärrän niitäkin, jotka tekee, joilla on niin suuri taloudellinen hätä, mutta että tuskin Suomessa. Se koski kovasti ja mä niin etsin sitä rakkautta, että joku voisi arvostaa minua muunakin kuin jonain petikaverina. Ja mä en enää niin jaksanut uskoa siihen, että joku voi rakastaa mua myöskin ihmisenä, taikka rumana, taikka vanhana tai jotain, vaan piti olla aina mahdollisimman vetävä ja tällä pelata. Ja loppujen lopuksi oli sitä, että kun meni johonkin ravintolaan laulamaankin, niin naiset suurin piirtein niin kuin huoku semmoista vihaa tai sylki päälle ja miehet läähätti. Ja en mä halunnut keneltäkään miestä ottaa. Mä oon sen kipeästi kokenut itse, mitä on olla niin kuin uskottomuuden kohteena.
Tämä näin, mutta sitten kun mä tutustuin ihmisiin, niin yleensä naisetkin hyväksyi minut, että ne tiesi, ettei toi vaarallinen olekaan. Sinä olet julkaissut 3 kirjaa ja suunnittelet tällä hetkellä 4. Onko liian varhaista kysyä, mistä tämä 4. kirja mahdollisesti kertoo? Ei ole liian varhaista, mutta en voi sanoa, että mitä siihen todella tulee, koska sitä ei ole vielä kokonaan kirjoitettu, mutta haluaisin, että siitä olisi oppia joillekin ihmisille kirjoittaa. Se on aivan turhaa. Ja haluaisin puhua siinä rakkaudesta niin paljon kuin mahdollista, siitä mitä kokenut. En voi kirjoittaa muiden muistelmia, koska kirjoitan sydämelläni, en kirjoita järjelläni. Olet pettynyt kirjojesi mukaan aika monta kertaa elämässäsi, mutta tavallaan nousut sieltä aina. Mitä sinulle kuuluu juuri tänä sateisena tammikuun päivänä Pariisissa? Sanoisin, että olen onnellisempi kuin koskaan elämässäni. Minulla on siihen monta syytä. Ensimmäiseksikin se oli se, että surin sitä, että äiti unohti minut 4-vuotiaana. Surin sitä 46 vuotta. Se on pitkä aika. Se on pitkä aika. Ja odotin häntä kaiken aikaa. Ja sitten eräänä päivänä eräs nunnaystäväni sanoi minulle, Sirkku, älä itke enää, että tämä äitisi Suomessa on ainoastaan biologinen äitisi. Hän on synnyttänyt sinut. Sen jälkeen hän ei kyennyt äidiksi, niin hän unohti sinut ja hän jätti sinut lastenkotiin. Sinä olet rakkauden lapsi ja sinun äitisi on neitsyt Maria. Ja kaikki valkeni. Yhtäkkiä ja tapahtui aivan ihmeitä. Jollain tavalla, kuinka osasin sanoa, mä ymmärsin, että tämä oli aivan totta. Hän on ainoastaan biologinen äitini ja jos hänellä ei ole minua kohtaan tunteita, niin minä en voi sille mitään. Jos hän tulee tänään luokseni, niin otan hänet avosilin vastaan. Mutta epäilen, että onko minulla siinä äidin tunteita. Siis jollain tavalla tuntuu, että ehkä se äidin ja lapsen rakkaus on jollain tavalla haalentunut, että otan hänet vastaan ystävänä. Jos hän tarvitsee apua, niin autan häntä, kuten autan jokaista lähimmäistäni. Ja sitten tapahtui ihmeitä tämän kaiken jälkeen. Kyyneliä, Sirkku, paljon kyyneliä ennen kuin kuolet, pyhäneitsyt sanoi minulle. Ja se on totta, että olen itkenyt. Laatukka täyttyisi varmaan. Eikö tämä sinun äiti-lapsi-suhteesi ole tavallaan merkinnyt aika paljon silloin, kun olet saanut omia lapsia? Joo, se merkitsee äärettömästi, mutta ja olen tehnyt varmasti suuren psykologisen virheen. Olen todellinen ollut sellainen kanaimo, että ei nuorin, vaan tämä tyttäreni sanoi, joka on 24-vuotias, hän sanoi, että äiti, jos minä kirjoitan kirjan, niin se ei ole älä unohda minua, se on unohda minut. Hän jopa sanoi toissapäivänä näin, että siitä ei ole pitkä aika, että äiti, nyt en halua enää taivaaseen, että olen nähnyt sinua niin paljon maan päällä, että mene vaikka helvettiin, kun olet sinun takiasi. Että sinä ja Jumalasi olet puhunut niin paljon Jumalasta. Niin sanoin hänelle, että mutta kun äiti kuolee, niin kuka sitten puhuu Jumalasta? Hän ei osannut sanoa. Sinulla on kuitenkin erinomaisen hyvät suhteet lapsiin. On hyvät suhteet. He ovat kaikki vielä kotona. He viihtyvät niin hyvin. Siis mitä tapahtuu ihmisessä silloin, kun ihminen tulee uskoon? Tapahtuu jotain konkreettista? Mä luulen, että se on hyvin henkilökohtaista. Kun sanotaan usein, että onkohan toi tai toi uskossa. Ei meistä kukaan varmaan pysty sanomaan, että onko tuo vai onko tuo vai onko tuo. Mä luulen, että se on ihan, mä oon kuullut tapauksista mun ystävissä, että yhtäkkiä ne kääntyy niin kuin Saulus, joka sokaistui ja josta tuli
apostoli Paavali. Ja toiset taas niin vähitellen. Musta tuntuu, että mulle se on tapahtunut vähitellen. Tietysti on semmoisia valtavia kokemuksia, niin kuin Pyhän Hengen kaste, jolloin mä sain kielillä puhumisen lahjan, ja jolloin minä en ollut enää minä, vaan mä olin niin jollain tavalla Jumalan hengen lävistämään. Se oli semmoinen valtava kokemus, jota ei niin mitkään sanat pysty selittämään. Mutta että yhtäkkiä sitten niin kaikki synti jäisi pois, synti on eroa Jumalasta, ja yhtäkkiä elämä olisi ruusuilla tanssimista tai kaikki surutkin muuttuisi iloksi. Se ei ole totta. Me ollaan koko aika ihmisiä, koko aika on paheita. Mä muun muassa poltan vielä tupakkaa. Ei se tietysti mikään synti muuten ole, mutta se, että pitäisi terveyttä hoitaa. Että ei se nyt en mä nyt Jumalan kunniaksikaan polta. Se kaikki, mikä teette Jumalan kunniaksi, mä en voi sanoa, että mä nyt tupakoitsisin Jumalan kunniaksi. Että näitä paheita on jatkuvasti ja masennuksia, joka ei ole kyllä niin kristityn normaali mielentila, ellei nyt sitten todellista surua ole. Mutta no, mä oon joskus masentunutkin ihan ja ajattelin, että kaikkea sitten Jumalasta mä välistä Jumala kaikki asiat. Tietysti ihmeitä tapahtuu koko ajan, mutta miesasiassa, että nyt yhtään kyllä kuuntelet. Että voisit vähän ymmärtää, että mä olen kohta niin vanha, että nyt pitäisi kiirehtää. Ei ollenkaan nyt kuule tätä juttua. Mistä tämä ajatus syntyi kirjoittaa kirja? Kirjoittaa tavallaan elämäpuhki? Mä kirjoittelin sitä jo aikaisemmin, oikein huonoa tekstiä ja semmoista katkeraa ja tuli pinoajatuksia ja oli se avioliitto takana ja siitä tuli ihan huono läjä paperia. Ja sitten mulle tuli semmoinen into vaan, niin kun mä olin julkaissut tämän ranskalaisen runokokoelman. Se oli vuonna 1984. Joo, jota mä en taas pysty suomentamaan, koska mä niin kirjoitin ranskaksi. Ja sitten mä ajattelin, että kun mä olin rukoillut, että mä saisin näitä lahjoja takaisin, kun mä en osannut itkeä, enkä mä osannut nauraa, enkä mä osannut enää kirjoittaa. No lausuin mä silloin tällöin aina jossain. Mä ajattelin, että mä olen niin menettänyt näitä lahjoja, että miten mä oon tämmöiseksi tullut, että mä olen katkera ja epäonnistunut avioliitto ja viinavuodet oli kyllä ajat sitten takana, mutta ja mä sitten vaan pyysin Jumalalta, että mä saisin niin tämmöisen lapsen mielen ja olin täällä noin kirjallisuuskerhossa ja niin yhtäkkiä innostuin sitten taas suomen kielestä. Minkälaista palautetta sä olet kirjasta saanut? Mitä nyt ihmiset täällä on lukeneet, niin ovat tykänneet ja jotkut on tietysti sanonut, että tässä on yksi soppa, että tässä on nyt tätä elämän raadollisuutta ja naimista ja uskoa ja Golgataa ja kaikkea sekaisin, mutta eikö elämä ole tätä? Kaikkea sekaisin, eihän me... Se on vähän sama kuin mä pienenä ajattelin ja olin vähän sokerattukin, että käykö kuninkaatkin niin kuin vessassa ja prinsessatkin pissaa, eihän se nyt sovi ollenkaan. Mutta tämä on vähän sama, että totta kai uskovalla ihmisellä on myöskin himot, sen tekee mieli kakkua, se ei voi vastustaa, mutta kakun justiin. Sille tulee intohimoja ja sitten on toinen asia yrittää pitää ne kurissa, mutta elämä on tämmöinen kiva soppa. Minkälainen ystäväpiiri sinulle on täällä Pariisissa syntynyt? No ystäviä on hyvin eri kansallisuuksista. Tietysti suomalaiset on lähellä mun sydäntäni aina ja yksi mun ensimmäisiä ystävättäriäni on tämä Terttu Mukkala, joka pitää tämmöistä second hand butiikkia Rue de la Condaminiilla ja jolta mä saan sitten ihania vaatteita, jos en jaksa mennä kirpputorille, koska mä rakastan tämmöisiä retrovaatteita. Terttu on ollut semmoinen kannustava voima mulle ja taiteessa ja muutenkin ja monia muita suomalaisia ystäviä. Sitten on tietysti nämä juutalaiset, joita kohtaan mulla on niin kuin valtava rakkaus, en tiedä mistä syystä. Se ei joudu ollenkaan mun avioliitostani, koska hebreaa mä päätin opiskella paljon eroni jälkeen. Juutalaiset on todella niin kuin lähellä mun sydäntäni ja mulla on paljon ystäviä heidän keskuudessaan. Ja sitten on tietysti ranskalaisia. Mulla on mun naapurini Marie-France, joka on aina siinä ja sitten mun lasteni ystävät, koska mä en tunne sillä lailla niin kuin ikäeroa, että mulla voi olla 70 tai 17-vuotias ystävä, ihan niin kuin nyt läheinen. En niin kuin muista aina, minkä ikäinen mä olen.
Mä rakastan lapsia, niin kuin jokainen rakastaa lapsia, ne on osa minua. Se on tietysti aika itsekästä rakastaa omia lapsiaan. Mutta sitä kautta mä olen myöskin niin kuin enemmän oppinut rakastamaan muita lapsia. Mä en ollut mikään lapsityyppi. Mä olen aina hyvin kiintynyt eläimiin, mutta ihmistä, jopa lasta, mulla on ollut niin kuin vaikeampi ymmärtää. Ja kun katselee omien lasten kehitystä ja koska niitä rakastaa niin kuin ehdottomasti. Mun tytöt on maailman kauneimpia ja maailman ihanimpia ja tappelee aina pakanat. Oletko sä näyttelijä vai oletko sä kirjailija vai yksinhuoltaja vai korutaiteilija? Mikä sä oikein olet? En ainakaan yksinhuoltaja, kun yleensä mä en onnistu paljon tienaamaan rahaa. Eliashan meistä huolehtii. Siis sun aviomiehesi? Mun entinen aviomieheni. Ja oonhan mä nyt tietysti pikkasen tienannut. Tässä tänä vuonna varsinkin, mutta me tuulattiin rahat Egyptissä lasten kanssa. Tietenkään mä nyt en mikään kirjailija ole, kun en mä tee sitä noin niin kuin vakituisesti ja en tiedä yltäisinkö koskaan kirjailijaksi. Ja korutaiteilija, no tää on semmoinen harrastus vaan, mutta kun ihmiset on tykänneet ja ehdottaneet täälläkin mulle näyttelyitä, niin mä ajattelin, että voihan se olla, että musta tulee. Mä oon pistänyt semmosia pieniä lippujakin tonne, että Liana Kaarina. Kato, jos musta joskus tulee kuuluisa, sit mä painan, kun mulla on rahaa. On ollut lausuntailtoja ja semmoista, mutta en mä ole näytellyt 84 jälkeen, koska täytyy olla rikas mies, joka maksaa sulle salit. Ja tämmöiset, että täällä saa niin kun näytellä, vaikka se oli niin kun taiteellinen menestys, niin rahallinen se ei ollut. Tämä on tällainen pieni soppi keskellä Pariisia. Onko tämä jotenkin Sirkku Taljan piilopirtti vanhan suomalaisen tavan mukaan? Sinä olet rakentanut piilopirtin keskellä kaupungin keskustaa. Se on piilopirtti tai kammioni, toisin sanoen. Hankin sen vanhuuttani varten. Kun näin, kuinka lapset lähiympäristöperheissä lähtevät niin nuorina maailmalle, niin ajattelin, että jos se kaikki yhtäkkiä lentävät pesästä, niin lintuemo ja sinne yksin suuren vuokrahuoneiston. Ja hankin tämän pienen huoneen ja ajattelin, että asetun siihen sitten rauhassa asumaan, viettämään vanhuuttani. Ja tämä on sellaisella paikalla, josta pidän paljon siksi, että tässä on Tuilerin puisto. Ajattelin, että menen sinne ruokkimaan pikkulintuja, varpusia, puroja. Ja sitten tässä on Madeleinin kirkko aivan lähellä. Olin maanalaisessa ja näin siellä seinällä pienen taulukon, jossa luki, jos teillä on aikaa, antakaa se vammaisille lapsille tai vanhuksille. Ja otin ylös sen puhelinnumeron, soitin sinne seuraavana päivänä, menin kursseille tähän säätiön ja aloin hoitaa vammaisia lapsia. Annoin heille joka viikko 1 päivistäni. Tämä on 8. vuosi. Jos täytyy valita näiden maiden välillä, niin kyllä Suomi on ensimmäisenä ja sen jälkeen on Ranska. No, kato nyt, tuleeko tähän niinku liikaa vähän sulkaa? Sinä, joka aina sanot, että mä liioittelen, niin jos mulla olisi siellä hirveän ihana aviomies ja siellä olisi lapsille hyvät koulut, niin Sä voisit muuttaa Suomeen. Niin mä voisin muuttaa. Mieluummin mä ehkä muuttaisin kuitenkin maaseudulle, jossa linnut laulaa ja mä tykkään lehmien hajusta ja semmoista. Mä olen aina maa-ihminen. Ainakin luulisin, en tiedä kuinka kauan mä viihtyisin, mutta mä rakastan niin kuin maan tuoksuja.